Kiinteistöissä pidetään tunnollisesti huolta lain vaatimasta pelastussuunnitelmasta. Silti Suomessa sattuu noin 7000 rakennuspaloa vuosittain ja tulipaloissa menehtyy jopa 100 ihmistä. Aivan kuten kiinteistön energian tai veden kulutusta mitataan, myös turvallisuuden seuranta tulee kuulua kiinteistöstä vastaavien mittaristoon. Jos kiinteistön turvallisuuden tilaa ei seurata säännöllisesti, voivat todelliset tulipaloja aiheuttavat riski- ja vaaratekijät jäädä tiedostamatta sekä maksaa ihmishenkiä. Safetumin pelastusvalvoja tekee kiinteistön turvallisuudesta näkyvää ja mitattavaa. Näin ennaltaehkäiset tulipalo- ja vakuutusriskejä ja teet kiinteistössä asumisesta, työskentelystä ja oleskelusta turvallista. Safetumin tilastojen mukaan joka 3. kiinteistö kuuluu turvallisuuden riskiryhmään. Vastuullisena kiinteistöpäättäjänä muuta turvallisuuden näkyväksi yhdessä pelastusvalvojan kanssa. Se tuo mielenrauhaa kaikille kiinteistön käyttäjille. Tee kiinteistöstäsi mitatusti turvallinen. Ota yhteys Safetumiin.